Metsästä meille jotakin syötävää, hopeanuoli. Jotakin syötävää, hopeanuoli. Uusien tulokkaiden on huolehdittava siitä, että kaikki saavat syödäkseen. Anna hopeanuolen levätä vähän. Olemme juosseet 10 päivää. Ei minun tarvitse selitellä sinulle. Jos et selitä, niin minä lähden takaisin kaupunkiin. Mitä? Joo, niin kyllä ihan varmakin lähti, joo. Olisi hyvä, jos selittäisit meille kuitenkin. Minä olen samaa mieltä. Hyvä on. Siksi, että... En tiedä. Se koira asuu tuolla vuorilla. Sitä koiraa ei ole näkynyt pitkään aikaan. Se on varmaan mässäillyt kovasti ja on nyt lihava kuin sika. Se moskoira on siis hyvin ilkeä ja te vihaatte sitä. Niin, ja sillä on kannattajia. Meidätkin se on monta kertaa yrittänyt saada mukaan. Se haluaa aina vain lisävaltaa. Se on hirvittävä peto. Ai niin te sanotte. Minä en oikein usko. Ben on teitä viisaampi. Olenko väärässä? Et. Mitä jos... Lopeta! Anna anteeksi. Anteeksi. Vakavasti loukkaantuneena jaguaari on raahautunut metsän läpi kertomaan Benille Snipperin ilkeistä suunnitelmista. Se haluaa myös kertoa hopeanuolen ja Smithin olevan vaarassa. Vihdoinkin se tulee luolalle, jonka luona Ben ja muut odottavat. Mitä on tapahtunut? Sinun täytyy olla Ben. Tunnetko sinä tuon koiran? Ben? Jaguari. Onko se totta? Mos? Se on Mos. Sinäkö olet Ben? Mitä olet tehnyt minun pojalleni? Mitä? Mitä sinä olet tehnyt hopeanuolelle, Mos? Siinä saat! Ben! Älä mene sinne! Tappakaa kaikki! Nuo roistot eivät täältä hengissä selviä! Tapetaan ne kaikki! Kostetaan Benin kuolemaa! Mitä on tapahtunut? Voi ei. Kuka sen on tappanut? Kaikki on minun syytäni. Minä tapaan sinut. Lopettakaa! Hopeanuoli. Ben! Mitä on? Hei, mutta... Ben! Mitä on tapahtunut? Onko
johtaako sinusta mihinkään? Suuren johtajan on oltava voimakas. Minä en pidä sellaisista, jotka vain puhuvat. Näytä, että sinusta on taistelemaan. Miten tässä käy? Isä! Isä! Johtaja? Isä! Senkin. Seis! Seis! Kukaan ei ala tapella ennen kuin minä annan luvan! Jaguari, poikaseni, olet jo tarpeeksi vanha. Sinun on aika vähän Isä! Johtaja? Isä! Vihdoin Moss joukkoinen päätti liittyä Benin koiralaumaan ja yhdessä ne nyt taittavat taivaalta. Benin joukkoon kuuluu nyt 70 koiraa. Se on suuri ja hirvittävän voimakas lauma. Koirat juoksevat kylki kyljessä yötä päivää ja niitä yhdistää yhteinen tavoite. Yhdessä ne käyvät taisteluun hirvittävää Aga Caputo-karhua vastaan. Vihdoinkin olemme tulleet Min kaupunkiin. Täällä me viivymme jonkin aikaa. Miksi me tänne pysähdymme? Meillä on täällä tapaaminen. Meitä on jo tarpeeksi monta. Tuo vanha ukkokin näyttää hyvin roikkuvan joukossa. Te kaksi taidatte tuntea toisenne paremmin kuin me luulimmekaan. Paras olla hiljaa. No älä nyt suutu. Älä nyt ole tuon näköinen. Miksi sinä minun kimppuuni käyt? En olekaan syönyt kunnolla moneen päivään. Nyt riittää. Nyt jatketaan matkaa. Tulkaa. Ja mitä nyt? Mitä tuo oli? Miten sinä voit... Mitä? Onko tämä se sinun tehtäväsi, josta puhuit silloin, kun pelastin sinut? Mitä? Siellä saatte maata, kirotut kuokaroistot. Tämä on vasta alkua.